mulle vähän naureskeltiin aina jossain, kun kävi Amerikassa jossain workshopissa, että mitä neural modeling, hyi. Vieläkin väitän, että ei niin kuin näe metsää puilta. Minkä takia neuroverkot, mitä sä ajattelet, miksi ne toimii niin hyvin kuin ne toimii? En tiedä, eikä kukaan tiedä. Tervetuloa Aalto-yliopiston ja Ihminen loi älyn podcastin pariin. Mun nimi on Ardo Sulin ja toimin täällä Aallossa koneoppimisen professorina ja Suomen Ellis-instituutissa tutkijana. Mukana mulla on Erik Malmi, toimin niin ikään Aallossa ja Suomen Ellis-instituutissa vierailevana professorina. Tänään meillä on kunnia saada vieraaksi suomalaisen tekoälytutkimuksen legenda, emeritusprofessori Erkki Oja. Erkki on tehnyt uraauurtavaa työtä neuroverkkojen ja koneoppimisen parissa jo paljon ennen nykyisen tekoälybuumin alkua. Hänet tunnetaan maailmalla muun muassa Ojan säännöstä, joka on nimetty hänen mukaansa. Hän on kouluttanut yli 50 tohtoria ja meidän nykyinen laitosjohtaja sanoikin kerran, että suomalaisista tekoälyalan professoreista suurin osa on tavalla tai toisella Erkin opetuslapsia. Tervetuloa, Erkki Oja. Kiitos. Erkki, sä et eläkkeelle vuonna 2015 ja sen jälkeen on noussut valtava tekoälybuumi. Millä mielin sä oot seurannut alan kehitystä tässä viimeisen 10 vuoden aikaa? No erittäin hämmästyneenä ja tavallaan kanssa harmissani, koska todella kävi juuri niin, että viimeinen syksy, kun mä opetin vielä, siis pidin luentoja, niin yhtäkkiä semmoinen tekoälykurssi räjähti, oliko siellä 600 osallistujaa tai jotain. Ja ajattelin, että jos tämä tästä vielä jatkuu, niin tätähän ei pidä niin kuin hanskassa enää kukaan. Mutta silloin se todella räjähti melkein samaan aikaan, vuoden 2015 aikana. Ja sitten tietysti kun tuli tämä ChatGPT ja nämä, niin se vain kiihtyi. Tavallaan olisi ollut kiva olla silloin mukana, mutta toisaalta oli myös kiva olla silloin, kun sai vähän niin kuin kehittää sitä alaa kaikessa rauhassa, eikä ollut semmoista valtavaa ainakaan niin kuin opetuspainetta ja ulkopuolelta tulevaa painetta. Mä muistan sun, olisiko ollut joku eläkkeelle jäämis, tämmöinen juhlapuheenvuoro. Sä mainitsit, että sulla on semmoinen musta nahkakantinen punareunainen vihko, johon sulla on kirjoittu jotain tällaisia tutkimusideoita, mihin sulla on nyt aikaa tutustua, kun sä jäät eläkkeelle, niin mitä näille kuuluu? Oot sä jatkanut tutkimuksia näiden Se on parissa? ihan, ensinnäkin mä suosittelisin kaikille nuorille tutkijoille, että kannattaisi olla semmoinen, onko se nyt sitten mustavahakantinen vihko vai mikä se on, mutta että kun sä saat jonkun idean, niin kirjoittelet sitä sinne. No mä oon niitä sitten pikkusen katsellut tietysti jälkikäteen, joitain onnistunut vähän niin kuin ratkaisemaankin tai ne oli monasti semmoisia niin kuin idean alkioita, että tekemällä jonkun vaikka ihan MATLAB-ohjelman, niin siinä alkoi päästä jo jyvälle ja nyt mulla on aikaa sitä ohjelmoida vihdoin ollut, niin mä oon sitä pikkusen harrastanut. Mutta ei sieltä nyt enää niin kuin mitään semmoista käänteen tekevää ideaa ole kylläkään tullut. Jos mennään ajassa taaksepäin, vähän sinne suomalaisen tekoälyn alkulähteillä niin sanotusti, niin jos nyt kirjoitettaisiin suomalaisen tekoälyn historiikki, niin mistä se lähtisi liikkeelle? No joo, sikäli mietiskelen tässä ja se on vaikea kysymys, kun tämä termi tekoäly, sinänsä sehän on elänyt ihan valtavasti tässä vuosikymmenten aikana. Että ehkä juuri nyt sitten vihdoin voisi sanoa, että tekoälyn historiikki alkaa siitä, missä tämä neuroverkkojen tutkimus alkoi. Mutta joskus 10-20 vuotta sitten, niin sitä ei olisi missään nimessä laskettu tekoälyyn, jolloin sitten olisi pitänyt puhua näistä oikeista tekoälymenetelmistä ja se olisi ollut aivan toisenlainen se historiikki. Mutta jos nyt neuroverkot sitten hyväksytään tekoälyyn kuuluviksi, niin sitten se alkaa jostain sieltä 1970-luvun alusta. Ja mitä silloin tapahtui? No kyllä tämä professori Teuvo Kohonen, joka oli siis elektroniikan ja teknisen fysiikan professori, niin hän kiinnostui nimenomaan, sitä ei edes kutsuttu neuroverkkotutkimukseksi silloin, vaan kiinnostui siitä, että
hän oli erittäin niin kuin syvällisesti perehtynyt tietysti siihen, miten tietokoneet toimii, rakensi oman tietokoneenkin siellä labrassa ja julkaisi kirjan digitaalisista piireistä ja näin. Ja rupesi miettimään, että mitenköhän ne aivot mahtaa toimia semmoisella insinööriotteella tietämättä biologiasta. Ehkä siinä vaiheessa paljon mitään, mutta hän rupesi sitten tutkimaan niin sanottuja assosiaatiomuisteja, jotka olisi jonkunlainen hyvin karkea malli sille, miten ihmisen muisti toimii. Ja sieltä alkoi tulla ensimmäiset julkaisut todella silloin 70-luvun alussa ja siitä näkisin, että nykyisen suomalaisen tekoälyn historiikki sitten suunnilleen alkaa. Sä mainitsit, että niin kuin tekoälyllä ja neuroverkkotutkimuksella, että ne oli vähän niin kuin kaksi erillistä asiaa, niin voiko sä avata, mihin tekoäly viittasi silloin alkuvaiheessa? Kyllä se tekoäly silloin viittasi siihen, mihin se nyt tavallaan viittaa nytkin, eli tämmöiseen menetelmäjoukkoon, mihin kuuluu esimerkiksi kielen kääntäminen tai konennäkö, robotiikka, hakualgoritmit, tämän tämmöiset asiat, mutta nimenomaan ei neuroverkot tai ei neuroverkoilla toteutettuna, vaan muunlaisilla tekniikoilla. Se tekoälyn ihan se syvä ydin, ei varmaan menetelmiltään, mutta niin kuin tutkimusaiheelta, niin se on pysynyt hämmästyttävän muuttumattomana sieltä 50-luvulta asti, jolloin sitä niin kuin alettiin maailmalla kehittää. Mutta Suomessa jotenkin se perinteinen tekoäly ei kauhean vahvoilla ollut. En tiedä, onko nytkään. Tai on varmaan nyt, en halua kollegoja mitenkään niin kuin mollata missään päin, mutta nämä neuroverkot oli silloin niin kuin Suomessa tavallaan dominoiva asia 70-luvulla, 80-luvulla, 90-luvulla. Ja sitten maailma tuli niin kuin perässä ja niistä tuli yhtäkkiä dominoiva kansainvälisestikin sitten joskus tuossa vuosituhannen vaihteen jälkeen. Me oltiin tietysti hyvin iloisia siitä. Mutta just 70-80-luvulla niin olit sä tekoälytutkija ylipäätään. Oliko se termi, mitä käytit, kun esittelit itsesi, niin mikä tutkija sä olit? En missään nimessä, mutta olisi heitetty ulos, jos mä olisin mennyt jonnekin tekoälykonferenssiin, että mitä sä täällä teet. Sä oot tommoinen matemaatikko tai tilastotieteilijä. Ja neuroverkot, nehän on ihan naurettavia, niistä ei ikinä tule mitään. Se oli sen puolen ihmisten niin kuin käsitys. Mutta nimenomaan mä olen ollut neuroverkkotutkija ja tietysti sitä voi kutsua myös koneoppimiseksi, koska neuroverkoissa on oleellista on ne oppimissäännöt. Ja eihän siellä mitään niin kuin verkkoja rakennella, vaan sehän on kaikki niin kuin softaa. Mutta tietokoneohjelma, joka siis oppii datasta, niin se on niin kuin ollut se keskeinen. Mä tein väitöskirjan vuonna 1977 tavallaan niistä Kohosen assosiaatiomuistimalleista, miten ne voisi toteutua semmoisessa takaisin kytketyssä neuroverkkopiirissä. Mitä siihen aikaan oli sellaiset isot niin kuin pitkän aikavälin tavoitteet tai tulevaisuuden visiot, ehkä sekä näillä niin kuin teillä neuroverkkotutkijoilla että tekoäly? Oliko teillä samat sovelluskohteet mielessä vai oliko se jotenkin eriytynyt siinäkin mielessä? Oli se aika lailla eriytynyt siis. Perinteisessä tekoälyssähän oli silloin vielä semmoinen aikamoinen optimismi vallalla, koska ne onnistuivat tekemään semmoisia pieniä prototyyppisysteemejä. Oli semmoisia niin sanottuja palikkamaailmoja, missä tekoäly sitten ymmärsi, mikä palikka on toisen päällä ja toisen alla ja miten niitä voisi siirrellä. Sitten tämmöisiä jotain alkeellisia niin kuin ruksi, mikä se on, missä pannaan rukseja ja ympyröitä ruutuun 3x3 ruudukkoa, niin tämmöisiä ne osasi ratkoa. Ja vastaavia semmoisia aika pieniä ongelmia ja silloin varmaan aika moni kuvitteli, sanotaan nyt 70-luvun alussa, että ei tässä tarvitse kuin vähän nyt panna vaan lisää tehoa niihin algoritmeihin ja pikkusen miettiä vielä, miten ne olisi tehokkaampia, niin kyllä me pystytään ratkaisemaan. Silloinhan oltiin optimistisia, että joku 2 kielen kääntäminen toisekseen, niin se ei voi olla vaikea tie, se on aika lyhyenkin aikavälin tavoite. Mutta heillä siis selvästi oli tämmöisiä ihan konkreettisia niin kuin isoja päämääriä, että nyt tämä ja tämä ja tämä ja tämä tehdään koneälyllä, eikä tarvita sitten enää välttämättä ihmisälyä. Eli hyvin samantapaisia toiveita kuin tietysti nykyään on sitten näillä deep learning-tutkijoilla. Kun taas se neuroverkkopuoli oli
sen lähtökohdat oli ihan toisenlaiset. Se oli hyvin vahvasti sidoksissa tämmöiseen niin kuin neuraaliseen mallitukseen, kognitiotieteeseen. Ei silloin oikeastaan ajateltu, että niillä pystyisi ratkaisemaan jotain vaikkapa teknisiä ongelmia, vaan yritettiin ihan vilpittömästi miettiä, miten ne neuronit toimii aivoissa ja neuroneista koostuvat verkot, niin mitä ne oikein tekee siellä ja onko siellä jotain semmoisia toimintaperiaatteita, mistä voisi oppia jotain. Ja suorastaan ihan konkreettisesti, kun kumminkin on paljon aivotutkijoita oli silloin, jotka teki suoranaisia mittauksia, opetteli semmoisia mikroelektrodeja neurosoluja ja katsoi, miten ne laukoi siellä, niin pystyttäisikö me niin kuin mallintamaan ne kokeet. Vähän niin kuin fysiikassa tehdään koe ja sitten yritetään keksiä teoria, miksi se toimii näin. Tämä kognitiotiede ja neuromallitus, se oli niin kuin se lähtökohta neuroverkkotutkimukselle. Kohtaisiko nämä kaksi yhteisöä missään konferensseista? Oliko teidän välillä jotain väittelyitä tai sellaista niin kuin vihanpitoa tai millainen se dynamiikka oli? Ei ne niin kuin ainakaan positiivisessa mielessä missään kohdanneet parhaimmillaan. Ne oli aivan erillään, että kumpikaan ei oikein tiennyt, mitä ne muut tekee ja ehkä ei ollut kiinnostuneetkaan. Sitten tietysti kun neuroverkkotutkijat hiljakseen alkoi valua sinne, sanotaanko käytännön sovellustun puolelle, että voitaisiko me tehdä vaikka joku käsinkirjoitettujen numeroiden tunnistaminen neuroverkoilla eikä niillä perinteisellä menetelmillä tai vaikka joku päättelyjärjestelmä, asiantuntijajärjestelmä, voitaisiko se tehdä neuroverkoilla eikä tämmöisillä sääntöpohjaisilla tai loogisilla kielillä niin kuin Lisp ja Prolog, niin silloin sitä törmäystä alkoi tulla. Ja yleensä kumpikin puoli oli vähän pessimistinen sen vastapuolen tietysti menetelmillä, että mahtaako noi toimia. Ehkä tässä on tapahtunut jonkinlaista konvergoitumista, kun nyt kun katsoo, niin yksi niin kuin suosituimpia sovelluskohteita näillä syväoppimisjärjestelmillä neuroverkoilla on just niin kuin koodin generoiminen, eli tavallaan ne generoi tällaisia symbolisia, sääntöpohjaisia järjestelmiä. Et siinä mielessä voidaan hyödyntää neuroverkkotutkimusta niin kuin näiden niin kuin perinteisten tekoälyn tyyppisten menetelmien kehittämiseen. Aivan. Ja just ajatellaan niin tämä perinteinen tavallaan niin sääntöpohjaisuus ja niin tällaisen symbolien manipulointi ja matemaattisten niin kuin, lausekkeiden todistaminen ja muu, niin se oli tosiaan niin pitkään tämmöinen dominoiva niin kuin näkökulma tekoälyyn. Ja sitten tämmöinen niin kuin datalähtöinen oppiminen ylipäätään, niin tavallaan se on ehkä niin kuin tosiaan, niin kuin tuli sanottua, niin paljon uudempi asia sitten taas, että älyä voikin oppia. Ilman muuta juuri näin, että silloin ei tietenkään kukaan olisi voinut kuvitellakaan, että neuroverkoilla voisi nyt niin kuin jotenkin oppia niitä päättelyjärjestelmiä tai mitään tällaista, että oltiin ehkä vähän sokeita sille, koska todellinen syy näiden neuroverkkojen tai syväoppimisen nykyiseen menestykseen on tietysti se valtava datan määrä ja sitten se valtava laskentateho. Niin oltiin silloin ehkä vähän sokeita sille, että näiden määrä niin kuin tulee eksponentiaalisesti kasvamaan. Että olihan siinä ne model light ja muut, mutta silloin kun ei ollut edes mikrotietokoneita, että oli vaan muutama vähän isompi tietokone siellä täällä, niin ei tätä niin kuin rahan voiman mieletöntä kasvua, mikä tässä on tapahtunut sanotaan viimeisen 50 vuoden aikana, niin ei sitä voinut varmaan kukaan ennustaa. Eikä myöskään sitä, että sillä rahalla voimalla saa sitten tämmöisiä tuloksia aikaan. Aina ajateltiin, kyllä siinä nyt jotain hienompaa täytyy olla siellä menetelmien taustalla. Tässä mainittiinkin jo Teuvo Kohonen ja voikin varmaan sanoa suoraan, että hän on kenties tunnetuin suomalaisen neuroverkkotutkimuksen pioneeri ja nyt jo tietysti edesmennyt akateemikko. Ja hän toimi sun väitöskirjan ohjaajana. Ja mitä kokemuksia siitä työskentelystä hänen alaisuudessaan oli silloin uran alkuvaiheilla? Lähdit kuitenkin tavallaan niin kuin vähän eri suuntaan tutkimuksen kanssa sitten kuin mitä Teuvo oli tehnyt. Joo, siis se meni sillä tavalla, että mä olin myös ihan Teuvoa tuntematta ollenkaan, niin opiskelijana kiinnostunut myös tämmöisestä niin kuin
hermosolumallituksesta, aivomallituksesta ja tein diplomityönikin. Se oli nimeltään joku semmoinen toisen asteen hermosolun malli, toinen aste. En selosta sitä tässä. Niin ihan tämmöistä niin kuin biomatematiikkaa, sanoisiko näin. Ja sitten mietin, että minnekäs mä lähtisin nyt sitten jatko-opiskelemaan, koska näytti siltä, että mä haluan jatko-opiskelijaksi. Ja tapasin sitten Teuvon jossain, en muista missä, ja hän kysyi, että tuu mun labraan. Ja sitten pääsin armeijasta 74 tammikuussa, niin mä sitten menin sinne Teuvon laboratorioon ja siellä, niin kuin sanottu, niin väittelin tohtoriksi vuonna 1977 ja olin tiivissä yhteistyössä Teuvon kanssa. Se oli kova koulu. Teuvo oli vielä niitä vanhana ja hyviä professoreita. Se labora oli hyvin pieni, siellä oli, olisiko ollut alle 10 ihmistä. Siellä oli ehdoton mies ja ääni periaate. Teuvo oli se mies ja hänen oli se ääni. Siellä niin kuin pojat teki, mitä Teuvo käski. Mutta siinä oppi paljon. No, jos puhutaan taas alasta yleisemmin, niin tässä on ollut paljon varmaan niin kuin erilaisia ylä- ja alamäkiä. Puhutaan tällaisista AI Winter-jaksoista, varmaan sekä neuroverkko että tämän perinteisemmän tekoälytutkimuksen suhteen. Niin voiko sä kertoa tästä, miltä tämä ala on niin kuin näyttänyt sille pitkässä aikajänteessä? Nyt eletään niin kuin kauheat boomia. Oliko sellaisia vaiheita jo aikaisemmin suuralla ja miten ne on niin kuin kehittynyt siitä eteenpäin? Joo, toi on ihan hyvä. Siis sekä se, sanotaanko niin kuin se perinteinen tekoäly, että sitten tämä neuroverkkopuoli, niin ne on mennyt semmoista vuoristorataa, että molemmissa on ollut 2-3 todella semmoista niin kuin sanottua winteria ja sitten taas niitä huippuja, joiden hyvin suuri syy loppujen lopuksi on ollut USAssa saatavilla oleva rahoitus. Eli siellä on NSF, siellä oli se DARPA, puolustusteollisuuden niin kuin apuraha-säätiö. Ja sitten kun ne huomasivat, että ei tästä taida mitään tulla ja raha-annat meni kiinni, niin silloin se koko ala pakostakin niin kuin supistui, koska siellähän tyypillisesti proffa niin kuin jatko-opiskelijansa rahoittaa niillä mainituilla stipendeillä. Ja sitten kun taas näytti siltä, että tästä tulee jotain, niin sitten se rahaa tuli enemmän. Ja tilanne oli todella se, että silloin, 60-luvulla mä olin koulupoika, mä en tiedä mitä silloin tapahtui, mutta 70-luvulla niin ehkä tämä niin kuin vielä se perinteinen tekoäly, niin kuin sanotaan good old fashioned AI, se GoFi, niin oli jollain tavalla voimissaan. Mutta nimenomaan tässä neuroverkkopuolella kyllä silloin, kun mä aloitin, niin oli hyvin, hyvin hiljasta. Suomessa onneksi ei oikein tiedetty näistä talvista ja kesistä yhtään mitään. Et me vaan painettiin ja Teuvo onnistui sitä rahaa saamaan ja hän painoi sitä tutkimusta eteenpäin. Mulle vähän naureskeltiin aina jossain, kun kävi Amerikassa jossain workshopissa, että mitä neural modeling, hyi. Luulet sä, että siitä mitään tulee. Syynä siihen, miksi se neural modeling sitten vetänyt, oli se, että jos tarjosi näitä mallejansa niille kokeellisille fysiologeille, niin nehän naureskeli, että ei se kuule se neuroverkko noin toimi, ei sinne päinkään. Koska heillä kokeellisilla tutkijoilla oli sellainen ajatus, että sen pitää sitten niin kuin joka ikisen yksityiskohdan jotenkin loksahtaa kohdalleen, että jos sieltä joku hormoni tai vastaava puuttuu, niin eihän tämä näin voi toimia, tämä neuroni. Ei niin kuin, vieläkin väitän, että ei niin kuin näe metsää puilta. Että täytyyhän niissä aivoissakin nyt kai joku prinsiippi olla. Voi olla, että ei ole mitään prinsiippiä, mutta eihän se nyt voi olla vaan, että ne miljardit neurosolut siellä jotain hyvin monimutkaiset. Jokainen on niin kuin tehdas. Mä olin nyt sitten miljardien tehtaiden verkostoja ja siitä mitään tuot. Mutta joka tapauksessa niin se ei oikein onnistunut se neural modeling. Mutta sitten yksi syy oli vielä kun tämä Frank Rosenblatt julkisti semmoisen Perceptron neuroverkkomallin. Mä en nyt muista silloin, varmaan 60-luvun lopulla, olisiko se ollut tai 70-luvun alussa. Ja sitten taas tämmöinen MIT:ssä toimiva, en tiedä oliko silloin MIT, mutta myöhemmin tämä Marvin Minsky
perinteisen tekoälyn guruun, niin hän niin kuin lyttäsi sen tämmöisellä kirjalla Perceptrons ja se todella niin kuin teki huonoa näille. Mä olin kerran jossain konferenssissa 80-luvun lopulla, missä Minski tuli sinne ja ihan pyyteli anteeksi niin kuin koko ajan. Että sori vaan, että en mä tiennyt, että nämä monikerrosverkot näin hyvin toimivat, mutta kyllä mä sittenkin olin oikeassa. Se oli vähän hassua kuunneltavaa, mutta sillä oli suuri vaikutus. Mutta sitten tuli nämä asiantuntijajärjestelmät tuossa 80-luvun alussa. Ja puhuttiin suureen ääneen, japanilaisilla on tämmöinen 5. sukupolven tietokoneprojekti. Mä itse asiassa menin Japaniin 83-84 niin kuin Tokion tekniseen korkeakouluun vierailevaksi tutkijaksi ihan sen takia katsomaan, että mitä hän oikein tekee siellä. Ja siellä valitettavasti ilmeni, että eihän siitä varmaan mitään tule, mutta siellä nyt oltiin sitten. Ja sitten taas neuroverkkopuolella räjähti, kun tämä John Hopfield esitti niin sanotun Hopfield-neuroverkko, olikohan se 83. Ja Teuvo Kohonen esitteli sen Self-Organizing Map-neuroverkon. Ja sitten muistaakseni 86 tuli tämmöinen kuuluisa kirja, Rumel, Hart ja Williams, oliko Geoff Hintonkin siinä kirjoittajana, kun Parallel Distributed Processing, joka oli todella merkittävä, missä esiteltiin niin kuin nämä monikerrosverkot. Niin silloin se niin kuin lähti vauhtiin. Ja mä en tiedä, onko tämä perinteinen tekoäly sitten niin kuin sen 80-luvun puolen välin jälkeen oikein. Mä en ole hirveästi seurannutkaan, mutta onko se niin kuin oikein siitä toipunut varsinaisesti ollenkaan. Mutta se neuroverkkobuumi oli aika vahva. Sitten se pikkusen hiljeni tuossa 90-luvun lopulla, 2000-luvun alussa, kunnes sitten taas tuli tämä Hintonin tämä AlexNet, semmoinen neuroverkko, jolla tunnistettiin niin kuin miljoonia kuvia. Jos hän esitteli taas tämän deep learning-tekniikan, siitä tämä sitten on ollut ihan voittokulkua tähän päivään asti. No kun puhutaan näistä menetelmistä, niin kuin Arno mainitsi tuossa alussa, niin sut tunnetaan tästä Ojan säännöstä. Niin voit sä avata vähän, että mistä siinä on kyse ja miten se liittyy tähän niin kuin suurempaan kenttään ja näihin muihin menetelmiin ehkä, tai aivojen toimintaan ehkä? No ensinnäkin siitä tunnettuudesta, niin mä olin vierailemassa kerran tuolla Bostonin yliopistossa, missä on tämmöinen Steve Grossberg-niminen iso guru. Ja sitten se hänen joku jatko-opiskelija kysyi, että tunnetko tämmöisen OCHA Rule-nimisen säännön? Tunnen, kaikkihan sen tuntee. No miksi se tunnetaan? Katso, kun se OCHA on niin lyhyt nimi. jossa saattaa olla ihan vinha perä. Se tämmöinen OCHA Rule, se jää niin kuin mieleen. Ei kaikki tiedä, mikä se on, mutta joku semmoinen siellä nyt on. Ja siitä on ollut valtava apu, että sattuu olemaan tämmöinen lyhyt nimi, josta kukaan ei edes tiedä, mitä kieltä se on, että onko se Espanja vai mitä se on. Se on siis neuraalinen mallitus, mutta tarkoituksena oli miettiä, että miten semmoinen hermosolu, jos sen oikein nyt niin kuin kutistaa sen, se on siis, kun sehän on elävä solu, se on valtavan monimutkainen, mutta ihan sille hermosolulle on niin kuin oleellista se metabolismi, mikä siellä on, vaan sille on oleellista se, että sinne menee niitä säikeitä sisään, sitten ne tekee jotain ja sitten sieltä tulee säie ulos ja sieltä niitä aktiviteetteja. Eli se saattoi mallittaa minimissään niin kuin hyvin semmoisena niin kuin input-output laskentayksikkönä, mutta silloin se oppiminen, joka sen aikaisen käsityksen mukaan ja tietääkseni nykyäänkin, niin jopa näiden fysiologien mielestä niin tarkoittaa sitä, että ne synapsit eli hermosolujen väliset kytkennät niin muuttuu. Eli kun ne synapsit saa uudet arvot, niin silloin aivot toimii pikkusen eri tavalla ja sitä kutsutaan sitten niin kuin oppimiseksi tai älykkyydeksi tai miksei sitä kutsutaankin. Niin se synaptinen oppimissääntö, niin niitä jossain määrin oli tutkittu, mutta mua se kiinnosti hirveästi, että jos sinne panee just sopivan semmoisen säännön, siis se sääntö tarkoittaa sitä, että jos sulla niillä synapseilla on tietty arvo nyt, ja sitten sä työnnät sinne sisään jotain inputtia, niin miten se muuttuu se arvo niin kuin seuraavalla ajan hetkellä. Eli jos nyt sanotaan W niin kuin weight, niin VT plus 1 on VT plus jotain. Ja näitä oppimislakeja, me oltiin Kohosenkin kanssa niitä mietitty yhdessä. Sitten mä vaan esitin tämmöisen säännön, joka
on äärimmäisen yksinkertainen, mutta hokkuspokkus, mitä se tekee, on, että se sisään tulevasta neuroni, kun siitä signaalivirrasta, niin se kaivaa niin sanotut pääkomponentit. Eli optimaalisesti kompressoi sen, että sinne eteenpäin lähtee semmoinen kompressoitu esitys siitä. Jos ajatellaan, että varmaan näiden ainakin sensoristen neuroverkkojen, siis näköön, kuuloon, näihin liittyvien neuroverkkojen, niin siellä alemmalla tasolla täytyy olla joku semmoinen systeemi, joka poistaa sitä redundanssia. Katselee, mitä tässäkin huoneessa on. Me luullaan, että tuolla on kattoikkuna ja kirjahylly, mutta itse asiassa täältä tulee mieletön määrä valoa vaan meidän silmiin. Jotenkin me saadaan niin kuin sitä hirvittävää informaatiota tai data tai bittimäärää niin kuin pienennettyä niin, että aivot alkaa pystyä tekemään tolkkua siitä, että mitä ne oikein näkee. Niin tämä pääkomponenttimenetelmä on yksi kaikkein vahvimpia menetelmiä juuri siinä, että saadaan redusoitua sitä informaatiota. Se niin kuin yllättävän paljon herätti kiinnostusta. Mä en oikein ollut arvannutkaan, että niin kuin niiden fysiologien parissa niin kumminkin tämmöinen niin kuin putosi kypsään maahan tämä idea ja siihen alkoi sitten tulla viittauksia aika hyvin. Ja minä en tietenkään kehdannut sitä Ojan säännöksi nimetä, mutta sitten sitä ruvettiin jossain siteeraavissa papereissa Oja Rule, niin ajattelin, että en mä nyt vastustanutkaan. Antaa mennä. Mutta tämähän on kuitenkin niin kuin erilaisessa kuin valtavirta tällä hetkellä, missä sitten taas niin kuin näiden isojen mallien opetus perustuu niin kuin backproppiin tavallaan ja siihen niin kuin optimointiin eri tavalla, eikä siihen, että sieltä löydetään niin kuin pääkomponentteja siitä datasta. Mutta eihän me tiedetä, mitä menetelmiä meillä on 10 vuoden kuluttua tai 20 vuoden kuluttua, koska selvästi meidän aivothan on aika tehokkaita oppijoita ja tuskin siellä mitään backpropagationia tapahtuu sinänsä, niin ehkä tulevaisuus vielä tuo Oja Rulein keskiön. Ja siis täsmälleen niin kuin sanoit, että aivoissa ei taatusti voi olla backpropagation, niin se on kyllä ihan totta. Siis se backpropagation, se on siis tämmöinen oppimissääntö näille monikerrosverkoille, jotka niin kuin syöttää eteenpäin sitä signaalia koko ajan. Ja sitten niillä on semmoinen tavoitesignaali, johon ne haluaa pyrkiä tällä modifikaatiolla. Ja niissähän tietysti myös niillä jokaisella synapsilla on semmoinen oppimis. Jos sä kirjoitat ihan sen esille, niin ei se niin kauhean erilainen ole verrattuna siihen Oja Ruleen. Siinä on vaan se, että siellä on mukana myös se niin kuin ylhäältä päin tuleva, se niin kuin haluttu outputti. Mutta tietenkään silloin, kun mä tätä kehitin, niin eihän ollut olemassa mitään backpropagationia, eikä ei voinut niin kuin verratakaan siihen. Ja kukaan ei kysynyt, että miksi sä tuommoista teet, miksi et sä tee backproppia. Se oli se, että backpropagation esiteltiin 5 vuotta sen jälkeen, kun mä olin sen paperini kirjoittanut. Sitten tässä on semmoinen tärkeä juttu, että Saanko mä kysyä tuosta pienen aasisilla tästä, kun puhutaan, että backprop esiteltiin, tästä on vähän niin kuin käyty kiistaa jossain internetin palstoilla, että kuka sen keksi ja että onko tässäkin Suomi-yhteys, niin mikä on sun näkemys? Ei siinä oikein ole Suomi-yhteyttä, kun ei täällä oikeastaan juuri kukaan niin kuin tutkinut sitä. Koska Teo Kohonen, joka oli se suurmies, ja hänellä oli se oma verkkonsa. Ja hän sanoi, että täällä ei tutkita backproppia sitten hänen labrassaan. Tutkikoot muut sitä, jotka on sen not invented here, tämä NIH-ilmiö, niin sitten sitä täällä ei myöskään tutkita. Tämä keskusteluhan on ollut voi. Ja nyt kun toi Geoff Hinton sai Nobel-palkinnon ja ennen sitä sen Turing Awardin, niin niitä kateellisia on ollut aivan hirvittävästi ja syystäkin, koska se on aika, jos olet ollut ihan hilkulla tai tavallaan toinen keksijä, mutta et siinä samassa ryhmässä, etkä saa mitään ja toinen saa nämä isot palkinnot, niin kyllähän se niinku, voisin nimetä muutamia henkilöitä, jotka on niinku ollut todella kitkeriä ja lähetellyt nettiin kirjoituksia ja todistakaa nyt kaikille, että minä sen keksin. Ja itse asiassa aika huvittava juttu, joka Suomeen liittyy kylläkin, on se, että ihan Hinton itsekin siteeraa Seppo Linnainmaata. No tähän mä viittasin just. Joo, niin. Joka vuonna 1970 esitti sen backpropin, mutta eihän hän niin kuin neuroverkkoja tutkinut, vaan pyöristysvirheiden
etenemistä tämmöisessä verkossa, mutta tavallaan se algoritmisesti, niin kyllähän ne niin kuin mainitaan siellä. Mä palaisin vielä sinne 80-luvulle. Tässä mainittu paljon semmoisia niin kuin, todella suuria nimiä tavallaan, mitkä yhdistetään nyt niin kuin tekoälyn voittokulkuun ja historiaan, ehkä tällä niin kuin jälkeenpäin tavallaan. Mua tällainen niin kuin tekoälytutkijana itse kiinnostaisi myös se, että siirtyä sinne 80-luvun tapaamisiin, kärpäsenä kattoon kuulemaan, että mitä se keskustelu on ollut silloin tavallaan, ja tavallaan mikä se niin kuin interaktio tavallaan, sä oot varmaan Neural Information Processing Systems, mikä nykyään identifioidaan varmaan niin kuin tekoälyn niin kuin huippufoorumiksi, niin sen juuret on siellä jo tavallaan tämän nykyisen neuroverkkohistorian niin kuin alkuhämärissä. Ja onko sulla mitään niin kuin anekdoottia jakaa sieltä 80-luvulta? Joo, ei nyt ehkä anekdoottia, mutta totta on, että tietysti niin kuin jokainen ala, niin tämä lähtee semmoisella aika pienellä porukalla. Sanotaan nyt ihan tietysti niin kuin Teuvon ansiosta, joka oli se todellinen pioneeri, ja hän kuului jo ihan niin kuin semmoiseen alle 10 ihmiseen, jotka jotenkin nousi esille sieltä, niin sitten näiden 10 oppilaat hiljakseen myös niin kuin pääsi mukaan näihin piireihin, ja sitä kautta minäkin sitten. Että todella tämä NIPS oli yksi, ja ne NIPSin workshopit, ne oli aina jossain hiihtokeskuksessa. No semmoinen anekdootti, että Breckenridgein toi lippis varastettiin multa Rukalla, kun mä olin hiihtämässä. Mutta Aspenin lippis mulla vielä on. Niin sitten toinen ehkä vielä merkittävämpi kokous oli tämmöinen Snowbird workshop. Mä en muista, se oli kans jostain 80-luvun puolivälistä. Se oli niin kuin kutsupohjainen, ja mä sitten sain onneksi sinne kutsun. Siellä oli oikein joku 100 ihmistä. Ne oli hirveän niin kuin upeita workshoppeja kerta kaikkiaan. Siellä oli paitsi amerikkalaisia, niin myös Euroopasta, Japanista, muualtakin parhaat tutkijat, ja se keskustelu oli hyvin intensiivistä. Eikä siellä tietenkään nyt enää sitten jotain backdropia jauhettu, kun se oli jo keksitty, vaan esimerkiksi Geoff Hintonkin esitteli aina vaan uusia ja uusia Boltzmann-machineja ja vaikka mitä. Ja että tavallaan se ura, joka nyt johti sitten tähän nykyiseen, niin se oli ehkä enemmän sitten toi teollisuus ja ehkä jatko-opiskelijat, jotka kaipasivat jotain aiheita, niin ne jaksoi niitä keksittyjä ideoita siellä työstää, mutta nämä todella uudet ajatukset niin tuli usein niistä workshopista. Se oli intensiivistä touhua, joka joskus nyt sitten katsoo niitä, keitä siellä oli, niin huomaa, että ne on kyllä just näitä kovia nimiä, mitkä on nyt sitten joko akateemisessa maailmassa tai sitten näitä isojen firmojen siellä jossain tutkimuspuolella. Meitä kiinnostaa myös tietyt muut perinteet niin kuin tekoälyn parissa, ja tavallaan yksi sellainen asia, minkä mä ainakin henkilökohtaisesti liitän tosi vahvasti tähän niin kuin tekoälyyhteisöön ja nimenomaan tähän niin kuin koneoppimis-neuroverkkoporukoihin, on menetelmien ja koodien avoimuus, semmoinen tavallaan ideoiden jakamisen kulttuuri. Ja tämä tuntuu erottavana tekoälytutkimuksen monista muista aloista, missä ehkä pidetään kovemmin kiinni niistä omista mittausdatoista tai menetelmistä tai muista asioista. Ja varsinkin niin oman uran varrella niin olen hyötynyt siitä paljon, että muut tutkimusryhmät laittavat koodien jakoon menetelmiä, ja myös dataa jaetaan tutkimusryhmien välillä, jotta pystyisi testaamaan uusia menetelmiä. Niin onko sulla näkemys tästä näin, onko sulla samanlaisia kokemuksia uran varrelta, ja kuin uusi ilmiö tämmöinen on? En mä tiedä, olisiko toi nyt, jos sanot, että se on nimenomaan neuroverkkoalalle ominaisesti, niin uskottavahan se on, mutta kyllähän tämä nyt aika paljon niin kuin perustutkimuksessa, silloin kun ollaan perustutkimusvaiheessa, niin kyllähän tämä nyt tietojenkäsittelytieteessä varmaan yleisestikin vallitsee, että kyllähän sinne niin kuin laitetaan niitä koodeja ja niin kauan kun ei niistä ole vielä mitään kaupallisia sovelluksia. Data on tietysti vaikeampi asia siitä syystä, että sen pitää olla oikeaa dataa. Tässä on todella tärkeä seikka, mitä esimerkiksi Teuvo aina korosti, että älkää leikkikö millään simuloidulla tai
keinotekoisesti tuotetulle datalle, että silloin te saatte virheellisiä tuloksia, että sen datan täytyy olla oikeaa reaalimaailman oikeaa dataa. Ja mistä semmoista saa, se on niin kuin, sehän on ollut niin kuin munkin tutkimuksessa koko ajan semmoinen ongelma, että pitääkö mun juosta tuolla jossain firmassa rukoilemassa, antakaa mulle dataa. No nehän tulee epäluuloisesti, ne mitään dataa anna. Yleensä datan omistaa joku. Tietysti nyt kun on tämä netti, silloin ei ollut nettiä, nyt se on, niin voihan sinne vaan sitten mennä niin kuin nämä isoimmat firmat tuntuu tekevän, että otetaan sieltä kaikki, eikä kysytään jälkikäteen, jos silloinkaan. Mutta kyllä siinä yleensä niin joku copyright kumminkin sisältyy ja se on niin kuin vaikea asia. Mutta totta on tietysti, että kun näin data-intensiivistä tietotekniikan alaa ehkä ei ole aikaisemmin ollutkaan kuin just tämä data mining, big data, tekoäly, niin ehkä siellä nyt sitten on muodostunut semmoisia käytäntöjä, että jos joku tutkimusryhmä saa semmoisen dataa, mitä he saa levittää, niin kyllähän niitä aika auliisti sitten tietysti muillekin annetaan. Se on totta. Miten se ennen netin tuloa, jaettiinko niitä datasetteja jo siinä vaiheessa ja lähetettiinkö niitä jollain disketeillä? Kyllä niitä varmaan jaettiin, mutta tämä tavallaan jopa ohjasi sitä koko työskentelyä. Että esimerkiksi meillä sitten Kohosen labrassa ja mun labrassa myöhemmin, niin me harrastettiin kuvan ja videon käsittelyä, koska sähän voit mennä tuonne kampukselle ja ottaa valokuvan. Se on sitten silloin sinun kuva. Eli kuvamateriaali on semmoista, missä ei tarvita hirveästi, niin kuin, joka ei ole firmojen omistamaa välttämättä, vaan ainakin kohtuullisessa määrissä niin sitä voi omasta kotialbumista suunnilleen saada. Ja toinen oli sitten puheen tunnistus, missä myös puhetta, niin puheen pölinää sitä nyt saa helposti mistä vaan. Mutta semmoiset eksoottisemmat kuva-aineistot, sanotaan vaikka satelliittikuvien käsittely, se oli mielenkiintoinen, niin siinä taas sitten VTT:ltä kaukokartoituslaboratoriosta piti pyytää, että saadaanko me tutkimuskäyttöön niitä. Ja lääketieteelliset kuvat on aika hankalia monestakin syystä, niitä on vaikea saada. Että se niinku tavallaan ohjasi jossain määrin myös sitä tutkimuksen suuntautumista. Sitten menetelmät on samoja, mutta kumminkin aina ne täytyy sovittaa tiettyyn dataan. Kyllä tämä datapullonkaula on olemassa ja se on hankala ja siinä on ehkä jopa yksi syy, minkä takia nykyään tätä tutkimusta tekee ylivoimaisesti niin kuin vahvimmin ne isot firmat isolla rahalla, eikä niinkään niin kuin yksityiset tutkimuslaboratoriot niin kuin melkein millä tahansa muulla tieteen alalla. No, jos mennään vähän niin kuin filosofisimmille vesille, niin minkä takia neuroverkot, mitä sä ajattelet, miksi ne toimii niin hyvin kuin ne toimii? En tiedä, eikä kukaan tiedä. Se on ihan, se on nyt se iso asia, mikä mua askarruttaa. Ja jos vielä olisi niin kuin hirveätä halua ja voimaa tehdä tutkimusta, niin yrittäisin mennä sinne. Mutta se on tavattoman vaikea kysymys myös, että minkä takia, kun otetaan nyt se moni, te asiantuntijana tiedätte tämän paremmin kuin minä, mutta kaikki katsojat ei ehkä tiedä. Siis se monikerrosverkkohan on tämmöinen neuroverkko, missä on peräkkäisiä, hyvin homogeenisia kerroksia, suuri määrä. Ja jo silloin 80-luvulla todistettiin, olisiko ollut sittenkin 90-luvulla, todistettiin, että semmoinen verkko, missä on yksi ainoa niin sanottu piilokerros, se on inputit, piilokerros ja sitten output-kerros, niin se pystyy jo aproksimoimaan mielivaltaista jatkuvaa funktiota. Jos on 2 piilokerrosta, niin sitten ei tarvitse olla edes jatkuva sen funktion, jolloin luulisi, että okei, siinähän se on. Sitten me vaan rakennetaan se verkko ja voidaan aproksimoida, koska melkein kaikki ne tehtävät, mitä näillä neuroverkoilla tehdään, on pohjimmiltaan funktion aproksimoimista. Tämä vaatii ehkä vähän nielemistä, mutta tämä maailma on täynnä funktioita, missä inputista tulee outputti. Ja kun pysähdytte miettimään, niin kaikki on sitä, että inputista tulee outputti. Ja siinä välillä on niin sanottu funktio, semmoinen epälineaarinen monimutkainen laskentakaava, joka muuttaa sen inputin outputiksi. Ja tämän funktion aproksimoimisesta on siinä koko hommassa kysymys vieläpä hyvin perinteisillä menetelmillä, joskin siellä on paljon semmoisia hienoja yksityiskohtia, mutta enemmän tai vähemmän regressiotahan se on. Niin luulisi, että semmoinen muutama kerros, kaikki luuli silloin, että
Että ei niitä kauhean monta kerrosta voi laittaa, koska se tulee liian monimutkaiseksi. Se verkko alkaa niin kuin oppia sitä opetusdataa eikä enää yleistä hyvin. Ja naureskeltiin, että hyvänä näkö, jos sulla on miljoona parametria, sä tarvitset miljoona opetusdataa, miljoona kokoisen opetusdata. No se on aika huvittavaa, koska esimerkiksi World Wide Webin teksti, niin onkohan se on, mä en muista sitä lukua, mutta se on niin kuin tietysti miljardeja. Ja sieltä vaan joku ihan röyhkeästi, Joe Hinton tai joku sanoo, okei, otetaan miljardin kokoinen datajoukko ja lyödään se sinne, se verkkokin saa olla iso. Tämä oli aika vastaansanomaton väite. Mutta että miksi verkko, nyt tuntuu olevan vielä, mä en seuraa ihan aktiivisesti, mutta näyttää olevan niin, että, tai jotkut väittää, että mitä isompi verkko, sitä paremmin se toimivaksi. Se on ehkä aika inkrementaalinen se parannus enää siellä, kun mennään vaikka 1000 kerroksesta 2000 kerrokseen, niin silti se on parannus. Tilastotieteilijä sanoisi tässä, että ei voi olla. Ei voi olla. Tämä on niin syvällinen kysymys. Niin syvällinen kysymys, koska joko se todistaa jotain tästä tämmöisten valtavien funktioiden geometriasta, jota me ei olla niin kuin ymmärretty, kun me ollaan totuttu, että se käyrähän on tämmöinen XY. Tässä on XY ja sitten siinä menee tämä käyrä, se on niin kuin funktio. Mutta että onko nämä niin kuin valtavat funktiot ja vielä sillä tavalla strukturoidut funktiot, mä puhun pitkään, sopiiko? Strukturoidut funktiot, että funktio on aina niin kuin tavallaan painotettu summa edellisestä funktiosta, jotka on painotettu jo summia edellisestä funktiosta. Että onko tässä maailmassa semmoinen hierarkkinen rakenne, että se rakentuu samalla tavalla. Että kaikki koostuu osista, jotka koostuu osista, jotka koostuu osista. Jotenkin siihen tämä neuroverkko jonkun pääsee pureutumaan. Eli onko maailma vähän erilainen kuin me ollaan luultu, ainakin tämä sensorinen maailma, vai onko siinä matemaattisessa rakenteessa jotain sellaista, mitä matemaatikot ei ole saanut niin kuin purtua selville. Mutta tämä on se, jos mä nyt ryhtyisin neuroverkkotutkijaksi, niin tätä mä rupeisin tutkimaan, joskin on siellä on niin paljon etevämpiä kavereita sen kimpussa, että tuskin siinä pystyisi mitään tekemään, mutta ainakin jos olisin huippuälykäs ja nyt neuroverkkotutkija, niin sinne mä menisin. Miksi monikerrosverkko toimii niin hyvin kuin se toimii? Tästä vinkkiä nuorille tutkijoille. Niin, kyllä. Sinne voi terottaa kynsiä. Ja tosiaan musta tuntuu, että kaikki huippuasiantuntijat, kenen kanssa mä oon keskustellut, sanoo ihan samaa. Että kenellään ei ole vastausta tähän. Tämä on kyllä semmoinen niin kuin todella syvällinen ja kiinnostava kysymys. Niin, joku sanoo, että niin kuin universumin rakenteen selvittämiseen tarvittiin Einstein, joka keksi suhteellisuusteoriaa ja nämä aika-avaruusjatkumot. Mutta tämän älykkyyden ratkaisemiseen tarvitaan 5 tai 10 Einsteinia. Kannattaisi aloittaa. Ehkä meidän pitää vaan treenata tarpeeksi kyvykäs tekoälymalli, joka pystyy tämän meille selittämään. Hyvä. Ehkä siinä voisi toimia tämmöinen vähän niin kuin näissä siruissa, että tarvitaan tehokkaat sirut kehittämään ne seuraavat sirut. Niin tässäkin niin tekoäly niin kuin inkrementaalista aina parantaisi itseään. Ehkä sieltä se lopullinen äly sitten löytyisi. No tämän parissa on nyt syntynyt useampia yrityksiä, tällainen rekursiivinen itsensä parantaminen. Joo. Että varmasti tullaan näkemään jotain sen saralla. Jossa on omat vaaransa tietysti myös sitten. Ehkä palataan niihinkin. Palataan siihen kanssa. Sun tapauksessa tämä kannatti tämä tietty jääräpäisyys ja se, että sä pysyit siellä neuroverkkojen parissa ja loit uran siellä. Ja sitten vaikka tämä niinku eksponentiaalinen kiinnostuksen kasvu ja tämä niinku tekoälybuumi ajoittuukin tavallaan siihen, kun sä hyppäsit liikkuvan junan kyydistä eläkkeelle. Mutta siitä huolimatta niin meitä Eerikin kanssa kiinnostaa, että tutkijoina niin kuin itsepäisesti kannattaa pitää kiinni siitä niin kuin omasta tutkimusagendasta ja tavallaan jatkaa se saman tutkimusalueen parissa, eikä tavallaan hyppiä vähän niin kuin aiheesta toiseen sen mukaan, että mikä tuntuu olevan niin kuin muiden mielestä se oikea polku sillä hetkellä. Joo.
pikkusen riippuu ehkä siitäkin, että mihin sä niin kuin tähtäät. Että totta kai, jos nyt joku nuori ihminen haluaisi saada niin kuin mahdollisimman paljon julkaisuja ja saada esimerkiksi jonkun viran yliopistosta professuurin, voidakseen sitten sen jälkeen mennä vaikka teollisuutta, ruveta tekemään teollisuudesta. Siis ihmisellä ei ole välttämättä niin kuin se tieteellinen intohimo päällimmäisenä, vaan se, että mikä on optimistrategia sille, että sä pääset niin kuin tieteellisellä uralla eteenpäin. Niin se voikin olla se, että teet fiksuja ihmisten kanssa ja koetat saada nimesi aina niihin papereihin. Koski ne paperit sitten ihan mitä tahansa, niin tämähän on yksi tapa ja kaikki tiedämme ihmisiä jotka tämmöistä niin kuin noudattaa. Mutta sitten toinen on se, että jos sä nyt ihan oikeasti olet kiinnostunut siitä tutkimusaiheestasi, niin kyllä se vaan niin on, että mistä sen sitten tietää, että se oma idea on hyvä. Sehän on jotenkin, Teuvo mun oppi-isäni sanoi, että jotenkin sen niin kuin haistaa, että joko sä tiedät tai et tiedä. Jos sä et tiedä, niin sä oot ehkä huono tutkija, mutta jos sä tiedät, niin sit hyvä tutkija tietää, mikä on arvokasta ja mikä on roskaa. Ja sitä on ihan mahdoton selittää kenellekään, mistä se tulee, mutta sä niin kuin tiedät ja sä uskot asiasta. Ja sitten tulee ihan semmoisia viitteitä sitten, että esimerkiksi sun konferensseissa niin joku edes on kiinnostunut tai sitten sun papereihin alkaa tulla viittauksia, mutta kyllä se semmoinen idea tai vähintään niin kuin kapea tutkimusala pitää olla selvillä. Ja sitten sitä täytyy vaan jyystää. Ei sitä niin kuin, jos sä jätät sen kesken, niin siihen se jää. Esimerkiksi mulla tämä niin sanottu ojaruul, niin mä kehitin sen noin vuonna 80 ja siitä tuli sitten tämmöinen uusi tekniikka nimeltä riippumattomien komponenttien analyysi, mistä mulla oli varmaan viimeiset paperit joskus 30 vuotta myöhemmin vielä, että sitä vaan niin kuin, ja tavallaan aina vaan niin kuin siitä samasta erilaisilla muunnelmilla, niin pitää olla sinnikäs, todella sinnikäs. Ei se aina onnistu, mutta se on yksi tapa. Me ollaan keskusteltu monista isoista nimistä ja tunnet henkilökohtaisesti tai olet työskennellyt monien maailman johtavien tekoälytutkijoiden, kuten tosiaan mainitun Teuvo Kohosen tai Nobel-palkinnon Geoffrey Hintonin kanssa. Onko jotain semmoisia erityisiä piirteitä tai kykyjä, jotka erottaa nämä ihmiset muista? Ehkä luonteen piirre on usein semmoinen, että ne ei ole kauhean mukavia ihmisiä. Siis se on niin kuin varmasti ihan kaikilla aloilla ne, jotka pääsee huipulle, niin ne nyt on särmikkäitä ja itsetietoisia, tämmöisiä Elon Muskeja tai sitten, niin kuin amerikkalaiset sanoo, nice guys finish last, niin se on aika hyvin sanottu. Ne on särmikkäitä tyyppejä, joiden varpaille ei niin kuin astuta, ei mitään kovin kilttejä ihmisiä. Ja sitten sinnikkäitä ja sitten kauhean älykkäitä. Ihan mielettömän fiksuja. Kyllä siellä niin kuin takki korvissa hiikiskelee sieltä workshopista hotellihuoneeseen, että miten noin voi olla tommosia. Siellä tulee semmoinen alemmuuden tunto suorastaan, kun juttelee jonkun aivan tämmöisen huipputyypin kanssa. Ne niin kuin tietää hirveästi ja niillä leikkaa aivan hirvittävän hyvin. Että kyllä siinä niin kuin ihmisten fiksuudessakin kyllä siinä eroja on. Onko nämä niinku sellaisia synnynnäisiä luonteenpiirteistä enemmän vai voiko sitä niinku kehittää itseään? Mä pelkään, että ei. Mä toivon, että ei. Kyllä ihminen on semmoinen, miksi se syntyy. Pilata voi, mutta ei oikein positiiviseen suuntaan kauheasti voi. No, tämä nyt ehkä vastaa tai jotenkin tyhjentää tämän seuraavan kysymyksen, mutta onko sulla kuitenkin jotain neuvoja, mitä sä jättäisit nuorille tutkijoille tai ehkä sellaisille, jotka on kiinnostuneet alasta, ei ole välttämättä tutkijoita, mutta ajattelee, että tämä tekoäly on nyt kiinnostava juttu. No nimenomaan juuri tuohon tavallaan äskeiseenkin viitaten on se, että pitäisi aina hakeutua itseään fiksumpien seuraan. Että sehän on se konsti. Että ei missään nimessä ikinä saa mennä niinku semmoiseen ryhmään, mistä sä heti näet, että mähän on fiksumpi kuin nämä. Tietysti siellä voi ehkä loistaa ja näin, mutta ei siinä ole mitään järkeä, vaan pitää valita niin kuin mahdollisimman fiksut nämä kollaboraattorit, jotka tekee sun kanssa töitä. Niin kuin mulla oli onni olla Teuvon kanssa, joka on tämmöinen huippututkija. Sitten toinen oli täällä John Cooper, jonka mä mainitsin, Nobel-fyysikko. Ja hänen labrassaan kanssa todella niin kuin
näki, mitä se suuren maailman niin kuin tutkimus on. Että ei, opi viisaammilta. Nykyään niin jossain piireissä niin ollaan vähän varuillaan tämän tekoälyn nopean kehityksen kanssa ja puhutaan semmoista käsitteestä kuin P-Doom, eli siitä, kuinka monen prosentin todennäköisyydellä tekoälyn uskotaan johtavan ihmiskunnan tuhoon. Mikä sun P-Doom-todennäköisyys on? No mä en ollenkaan uskonut tohon vielä ehkä 5 vuotta sittenkään tai 10 vuotta sitten ainakaan. Se tuntui aivan niin kuin hölynpölyltä, kaikki nämä singulariteetit ja muut. Mutta nyt kun sitten muutama todella niin kuin mua fiksumpi, esimerkiksi Geoff Hinton justiinsa, niin on, tai Hawkins, joka nyt ei ehkä tunne alaa, mutta kuitenkin niin on varoittanut ilmeisen vilpittömällä mielellä, että tämmöinen vaara on olemassa. Niin ei sitä, en mä nyt sitä nollana pidä sitä todennäköisyyttä missään nimessä enää. Et ehkä nämä kaverit, jotka on pitkään alalla ollut ja nähnyt kaiken, niin saattaa olla joku semmoinen intuitio tai sisäinen käsitys siitä, että tämä ei mene hyvin. Ja Hinton esimerkiksi, mä todella kunnioitan häntä, hänen nimensä nousee monasti esille, on käynyt täällä mun vieraananikin, niin hän näki vielä sen suurteollisuuden ja sen, kuinka ahneita ne tyypit on ja tavallaan piittaamattomia tämmöisistä mistään niin kuin turvallisuustekijöistä, koska silloin pikkusen menetetään rahaa, kun pannaan rajoituksia sinne. Niin kyllä tässä nyt sanotaan, että ei ole mahdotonta, että tämmöinenkin vaara voisi olla olemassa. Tietysti oikein pitkällä ajanjaksolla se on hyvinkin todennäköistä, mutta ei nyt tässä 10-20 vuoteen. Kiitoksia. Suuret kiitokset. No. Oliko se tässä? Se oli tässä. Ei kysymystä tietoisuudesta.